Tänään murramme myyttiä setäkerhojen sisäpiiritoiminnasta kuntapolitiikassa. Seurassani on pitkäaikaista kokemusta myös kuntapolitiikasta omaava eduskunnan puhemies Anu Vehviläinen. Tervetuloa. No niin, Anu. Väitehän on siis se, että kuntapolitiikka on setäkerho, kerhon hallinnassa, joka pyörittää omassa sisäpiirissä hommia. Meneekö se silleen kuntapolitiikassa? No ei voi mennä sillä tavalla. Ei voi olla, että joskus muinoin on mennyt sillä tavalla, mutta en mitenkään usko, että tänä päivänä kunnanvaltuustoissa näin olisi. Ja jos ajatellaan sitä, että mitä siellä setäkerholla tarkoitetaan, että ne on vähän iäkkäämpiä tyyppejä, jotka siellä sitten on aina ollut kymmeniä vuosia päättämässä, niin mä luulen, että tänä päivänä nuoret valtuutetut ja päättäjät, niin ei ne tyydy semmoiseen roolinsa, että he olisivat siellä vain sivussa. Minkälainen polku sinulla on tästä niin kuin kerrottavana, että onko se ollut kehitystä vai onko se aina ollut näin hyvin? Ei tietenkään ole ollut aina näin hyvin. Että mä sanoin, että mä oon aloittanut tytöttelyn polulla. Eli kyllä muakin on tytötelty aikanaan alle 30-vuotiaana kunta- ja valtakunnan päättäjänä. Mutta sitten niin tilanne on parantunut kyllä koko yhteiskunnassakin. Niin kuin me näemme, niin Suomessa ei oikein enää ole niitä lasikattoja, missä tehtävissä naiset eivät vielä olisi toimineet. Että kyllähän tämä on mennyt paljon, paljon parempaan suuntaan. Ja totta kai sillä on ollut valtava merkitys, että meille tuli tasa-arvopykälät. Ja kunnan luottamustehtävissä tulee olla sitten, kun valitaan siellä valtuustossa, niin vähintään 40% molempia sukupuolia, niin se on tietysti ollut semmoinen merkittävä edistysaskel. Kuntapolitiikassa usein on se vahva trio tai kaksi ihmistäkin saattaa olla, jotka se on niin kuin vahvasti päättämässä, niin onko tämä niin kuin hyvä tapa toimia? No ei tietenkään ole. Että se on ihan selvä asia, että meillä pitää olla tilaa, kun ihmiset on erilaisia, niin ei saa keskittyä se valta niin kuin liian harvoihin käsiin. Ja sitten myös se, että ihmiset kun on erilaisia, niin toiset ovat enemmän tuovat aina niin kuin omaa näkemystään esille ja hyvin kärkkäästi esiintyvät omissa mielipiteissään. Pitää niin kuin ymmärtää se, että vaikka sä et tuo itseäsi koko ajan niin kuin esille, niin sulla voi olla todella tärkeää sanottavaa. Eli monenlaista näkemystä ja jännitettä varmaan on, mutta siitä ollaan samaa mieltä ilmeisesti, että sisään lämpiävä setäkerho ei kuntapolitiikassa enää ole. Ei ole eikä tule.